Tervetuloa hyppytunnille. Lapsi oppii kirjoittamaan jo ennen kuin osaa lukea, mutta miten? Meriusvan koulussa Espoossa on alkamassa kirjoitustunti. Eilen käytiin metsäretkellä ja nyt omasta kokemuksesta kirjoitetaan tarina. Me oltiin meriretkellä, piste. Mun mielestä teksti niin ei jaksa vielä tuottaa niin pitkää tekstiä, mutta tietokoneella jaksaa sitten kirjoittaa huomattavasti pidemmän jutun ja tuottaa nopeammin sitä omaa ajatuksen. Chandro kertoo tuon kalliolta putoamisen. Markus mieti vähän jo sit seuraavaa juttua. Nimittäin reilu vartti kerrallaan. Menetelmän kehittänyt norjalainen pedagogi Arne Trageton tutki aiemmin lasten imitate writing and go to ma'am and ask what stands here. So writing comes very early. First it's play with that bit. So they have 4 or 5 or 6 pages like that to hunt letters. 1T, 2T, 3T, 4T, 5T, 6T. The next step is then the word book. Ostahövel for cheese. Then they discovered if the first 3 letters becomes cheese. Then it was or make their own textbooks because the commercial textbooks was unnecessary. And this class made 100 textbooks in 2 months. Problems, especially boys, have with the handwriting if you start too early. It's so complicated movement. It's 1 year ahead of the girls in fine motoric skills. So typically it is the boys who will be the losers in grade 1 if you start with handwriting. Liittyy vielä tämä kuvan tekeminen ja siinä yhtenä ajatuksena on myös sitten tämä hieno motoriikka. In the international research, you have 90% reading research, only 10% writing research. And writing research on computers, almost nothing. We have, of course, 38 research projects in USA who show the same as me. They write much better stories, they're more motivated to write, more precise. In all, both the content becomes better, the spelling becomes better. On the test after 3 years, the computer children was 1 year ahead of the handwriting children. That means they profited 1 year in 3 years. And much fun. Kirsti Lonka, minkälaisia ajatuksia heräsi tuosta Arne Tragetonin menetelmästä ja tästä jutusta? Täytyy myöntää, että aika positiivisia ajatuksia. Ei ole kovin harvinaista, että lapsi, joka varhaisesti kielellisesti kehittyy, niin hän saattaa ihan hyvin oppia ensin kirjoittamaan ennen kuin lukemaan. Se, että hän saa nopeasti ilmastua itsensä. Sama juttu, kun me puhuttiin tästä aktivoivasta opetuksesta,